Tässä latvassa pienen kokoinen latva otetaan tosta jalkojen kohdalta pois. Laitettiin vetonaru siihen. Tilaa on tippua, mutta se on yllätys. Eli ei oikein suosi. Eli ei suosi, niin laittaa sitten naru vetoon. Tästä kun katkaistaan, se on pari metriä, ainakin 3 metriä, melkein veto ei ihan 2 metriä vääreilu. Tästä pois, se on vähän etukena. Tuuli painaa ilkeästi. Tässä tällä puolella sitten tuonne päin, jos ei hyvä. Tää on jalkakäytävällä. Ollaan mennä kameras vähän. Katot. Ennen kuin luotan näihin juttuihin. Kato! Kamera on.
Hitto, että alkoi tääkin homma hyvin, kun jalka kramppaa ensimmäistä. Tää varpaa. Tää valvas. Jostain sillä. Tuosta vähän alemmalle saa. Siinä hyvä pystyy seisomaan näin vaan tosta. Kyllä. Aivan. Aivan. Eikä semmonen keli vaikka. Täällä olisiko jopa pari astetta nyt plussaa aamulla, sieltä on vettä. En tiedä onko huomiselle lupas pakkasta ja lunta, niin ei se välttämättä hirveästi kyllä plussalla on. Enää tuulenkaan saanakaan. Kyllä tupsahtaa. Tuo pahin venkula oli ohi. Aina hito vaikea asemoitua tommosessa venkulassa. Venkulassa asemoitua. Toivota tota. Koivuvenkulaa lumeksi, se rupee sade muuttumaan. Joo. Siihen johonkin. Pehmeä on maa jo vähän.